Joko yllättävän syyn takia? Rovaniemellä piti tänään pelata Veikkausliigan ottelu Rovaniemen palloseura HJK, mutta olosuhteet tekivät tänään ja näitä ei tänään tarvittu. Niitä ei todella tarvittu. Lumipiry teki tepposet ja aamulla 7:30 aikaan tuli ensimmäinen puhelu täältä kentältä, että kenttää ei saada missään nimessä pelikuntoon. Ja siitä se rumpa alkoi, että piti ruveta soittelemaan sitten tuomarille ja vastustajalle ja liikalle ja saada sieltä siunaus sitten tälle kielteiselle päätökselle. Oliko Etelässä vaikea uskoa tätä? Todella vaikeaa. Siellä liikan kilpailupäällikkö Jan Valdén oli se henkilö, johon minä olin yhteydessä. Ja hän ihmetteli kyllä suuresti, että voiko tämä olla mahdollista. Tänään Rovaniemellä juostuun SM-maratoniin uskaltautui mukaan vain 26 mies ja 7 naisjuoksijaa. Toki vuosituhannen viimeistä maratonin SM-kultaa asettui lähtöviivalle tavoittelemaan viimevuotisten SM-kisojen kärkikaksikko Lauri Friari ja Jukka Vähävahe sekä muutama muu varteenotettava haastaja. Järjestäjät olivat tehneet Rovaniemelle kauniin ja nopean reitin. Matkajuostin viidessä, runsaan 8 kilometrin lenkissä, korkeuseroakin oli vain 10 metriä ja radalla oli vain yksi maratonareiden inhoama jyrkkä mutka. Eli olosuhteet hyvälle tulostehtailulle olivat olemassa. Harmi vain, että monet kärkinimistä ne puuttuivat tänään radalta. Tami, oliko pienestä pitäen selvää, että sinusta tulee isona jääkiekkoilija? No en mä usko, että se selvää oli. Että kyllä se mulla ehkä lähtökohdat erilaiset kuin monella muulla nuorella urheilijalla tai kiekkoilla. Että isä oli jääkiekkoilija ja sitä kautta ehkä enemmän pääsi siihen lähiympäristöön, puukoppeihin ja hallille. Enemmän vietti aikaa, mutta kyllä mä paljon muutakin lajia harrastin. Ja on ollut pikaluisteluja, jalkapalloa ja koripalloa ja tennistä. Et mahdollisimman paljon yrittänyt kaikkea harrastaa ja ehkä jalkapallo oli sitten viimeinen, joka oli jääkiekon rinnalla. Mutta en mä voi sanoa, että missään vaiheessa täysin itsestään selvää, että jääkiekkoilija tulisi. No loukkaannut tuossa NHL-uras alussa aika vakavasti. Muuttiko tämä tapahtuma jotenkin sun elämän arvojasi? No ehkä hetkellisesti muutti niin kuin ajatusmaailma aika paljonkin, että sitä säikähti sen loukkaantumisen jälkeen, että miten paha se on. Ja jossain vaiheessa oli vähän semmoista pelkoa, että pystyykö pelaamaan. Ja lääkäri sanoi toipumisvaiheessakin, että hän ei ehkä kiekkoilijana enää yritäisi mennä takaisin. Kyllä mä uskon, että suomalaiset kiekkoilijat nauttii siitä, että on mahdollisuus tulla tämmöisinkin oloihin, niin kuin kotimaassa on. Et mä en tiedä yhtään suomalaista kiekkoilijaa, joka taitaisi ainakaan koko kesää viettää tuolla Valtameren tuolla puolella. Tänään oululaisten suurin sankari oli 2-1 ja 3-1 maalit viimeistelyt Vjatseslav Fandul. Kärpät vei karsintasarjan lopulta voitoin 3-1. Edellisen kerran Kärpät pelasi SM-liigassa kaudella 88-89. Mikä oli Kärppien vahvuus tällä kaudella? No, kyllä me aika tasainen joukkue oltiin ja nyt meni ehkä paremmin kuin viime kaudella. Kasvettiin joukkueena kevättä kohti. Meillä oli kans vähän vaikeeta, oli tossa keskitalvella. Mutta loistavasti tultiin kevättä kohti. Yleisöhuudosta päätellen täällä suunnitellaan patsasta sulle. Onko sulla paikkoja toivomuksessa? Ei, pitää olla pelaajille rakentaa. Ne pelaajat tämän teki. Mä olin auttamassa, mä olin mielessäni siitä. Onneksi olkoon. Kiitos. No ihan hyvä peli joo, tää koko porukolta aivan loistava. Entä tää yleisö? Paras mitä Suomessa voi olla, ihan uskomatonta. Koko pelin ajan eli ihan mielettömästi mukana. Vakavarainen seura tähyää jo tiukasti eteenpäin. Kärpillä pyyhkii siis hyvin. Joukkue Juhani Tammisen johdolla on hullaannuttanut täysin Pohjois-Suomen. 500 000 ihmisen 11 vuoden paitsiossaolo on päättynyt. Ennen kaikkea ruvetaan valmistautumaan kohti ensi kautta. Siitä tulee paljon kovempi. Teidän kannustusta tarvitaan vielä ensi kaudella paljon enemmän. Lämpimät kiitokset teille kaikille. Meidän budjetti on jotain 14 miljoonaa ykködivisionassa ollut ja tulemme kasvattamaan liigassa, eli tulevassa liigassa sitä noin 17 miljoonaa markkaa. Jos katsoo tämän vuoden liigabudjetta, niin olemme varmaan semmoinen keskipaikkeilla suurin piirtein. Myllys on ollut menneellä kaudella pienistä loukkaantumisista huolimatta elitserienin ykköstorjuja. Kunto on ihan hyvä ja tietysti pieniä loukkaantumisia on ollut tässä ja sehän kuuluu meille urheilijoille, että ei kukaan urheilija ole 100% kunnossa ikinä. Että ainahan kaikilla on pieniä vammoja, mutta
kyllä ihan hyvä olo itsellä. Kevään 95 Sankari lähtee intoa uhkuen tavoittelemaan leijonapaitaa. Viime kaudesta jäi mulle huono mieli ja kyllä mä haluaisin lopettaa, niin kuin sanotaan, hyvällä mielin maajoukkojen uran. Ja jos mä pääsen kisoihin tänä vuonna, niin se tulee olemaan mun viimeinen maajoukkojen turnaus. Ja maanantaina aloitetaan Lappeenrannassa ja siinä on pari Norja-ottelua. Ja mä uskon, että sen viikon jälkeenkin näkee aika pitkälle jo ketä sinne sitten lähtee maalivahteen. Yksi ehto Myllyksellä kuitenkin on. Kyllä mä oon sillä tavalla totta kai laittanut itselleen selväsi. Ja tietysti Aravirtahan ne päätökset tekee, että on sitten ykkönen, kakkonen, mutta ei missään nimessä kolmonen. Jotta mä uskon, että Aravirta ei edes ehdottaisi mulle konoppeskarin paikkaa. Kapissa Italian huippujoukkojen Maceratan. Täpötäysi Rovaniemen liikuntakeskus sai jännätä Perungan peliä aina ottelun viimeiseen erään saakka. Maserata oli voittanut ennen Rovaniemen matkaansa alkulämmittelyksi Italian cup-mestaruuden ja uskalsi jättää kotiin Brasilian vuoden parhaaksi urheilijaksi viime vuonna valitun Naibert Petacortin. Koko vieraiden joukkue nimisi maailman tähden. Kirkkaimpina helminä olympiavoittajat jugoslaavi numero 14 Ivan Milkovic sekä Marko Bracchi numero 8, joka oli voittanut lentopallossa tätä päivää ennen käytännössä kaiken muun paitsi Perungan pojan. Harmaa-asuinen Perpo oli päättänyt tehdä Italiaan ojen Lapin matkasta ikimuistoista. Ensimmäisen erän alussa Perpo oli parhaimmillaan 6 pisteen karkumatkalla ja voitti erään 25-20. Turmos jatkui myös toisessa erässä. Se myös Perpolle. Nyt eränumerot olivat 25-22. Kolmannessa erässä Maserata heräsi ja maailman parhaan lentopallojoukkueen ylpeydellä vei sen itselleen. Mutta kuitenkin vasta jatkopallojen jälkeen 26-24. Myös neljännen erään pokkasivat vieraat niukasti 3 pisteen eroon. Ratkaisu siirtyi siis jatkoerään. Perpo oli päättänyt, että Marko Bracchille jäisi vielä haastetta lentopallouralleen sekä 2 viikon päästä pelattavaan toiseen osaotteluun. Urmoksessa pelannut Perpo voitti yli 2000 katsojan iloksi viimeisen erän 15-12 ja koko ottelun komeasti siis 3-2. Lisäpenkan jahtiin Moskovan Molskille lähtee 63-kiloisten Timo Tuuri. Mikael Lindgrenin jouduttua polvivamman takia leikkauspöydälle on Suomen olympiapaikka nyt Tuurin harteille. 63 kilon sarjassa on vielä tilaisuus ottaa olympiapaikka. Ennen EM-kilpailuja on yksipäiväinen turnaus, jossa ottavat vastakkain ne eurooppalaiset painijat, joilla ei ole vielä olympiapaikkaa. Ja paras heistä, tämä on ihan rehellinen ja reilu systeemi, että paras siitä turnauksesta, 1 päivän turnauksesta lähtee olympialaisiin. Atlantan hopeamies Marko Asell on ollut suomalaisista parhaassa asemassa, miehen varmistettua Sydneyn kisalipun jo viime MM-kisoissa. Aselin kovat kansainväliset kanssakilpailijat, kun ovat joutuneet metsästämään GP-sarjasta kisalippuaan. Kyllä siihen aika moni joutunut hakemaan sen paikkansa tuolta. No kyllä, siitä etua on. Mä oon pystynyt ihan eri lailla nyt harjoittelemaan ihan tämmöistä peruskuntokautta ja tähtää niin kuin kovimaan kuntoni sitten sinne Sydneyn olympialaisiin. Että ne, jotka nyt joutuu käymään näissä karsinaturnauksissa, niin nehän joutuu olemaan aika terävässä kisakunnossa koko ajan. Ja käynnissä on nytten miesten 73 kilon finaali ja tämä ottelu on täällä Lapin urheiluston tatamilla aivan toiseksi viimeinen. Sinisessä ottelee Kari Kerve ja valkoisessa Petja Lindström. Kerros vähän poista, Petteri. Tässä pojat on erittäin kovakuntoisia ja teknisiä kavereita molemmat, että tasasta vääntöä on luvassa ja vaikea ennustaa, että kumpi tästä kultamitalin sitten nappaa. No niin, 3 minuuttia tätä 7.3. finaalia jäljellä ja puhtaalta pöydältä vielä mennään. Kumpikaan ei ole saanut suoritukseen, mutta ei poikia yrityksen puutteesta ainakaan voi syyttää. Ja siinä kerroin Kari pääsi nyt päälle, mutta ei siitä mitään taida tulla. Ja Mate jälleen koko pystyy. Tarkkoja ottelijoita kummatkin ovat. Ei tuo helppoa ole. Ja jalkoihin sitten. Ja siellä on tuomarikin vaarassa. Että siinä tuomarin täytyy olla koko ajan hereillä ja pisteitä tuli. Kyllä siinä tuomareikin tarvii olla tarkkana, että alta pitää päästä pois. Ja Lindströmin Petja sai siinä jukoarvoisen suorituksen.